Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkoumisten pariin Dextan kanssa. Ja siitähän on nyt melkein 2 kuukauden tauko, kun minä olen tätä viimeksi pelannut. Onneksi teille videon katselijoille, niin tämä tauko ei näy, paitsi jos seuraatte aktiivisesti tätä mun pelailua. Mutta minulle tuli kommenttia GTA Femma pelailuvideoon, että voisiko tästä nyt tulla vihdoinkin jo jaksoa, niin tässähän sitä nyt tulee, ole hyvä. Ja koska mä oon koittanut nyt pitää tätä tapaa näissä tietyissä pelailuissa, missä käydään läpi kommentteja, niin tuolla jossain randomi kommentti myös tähän lisäksi. Ei ollut mitään sen enempää niin kuin kysymyksiä tai mitään peliin liittyen, niin mehän jatkamme sitten hommia eteenpäin. Ja tosiaan striimi tässä samalla käynnissä, niin striimikansalle taas tiedoksi. Mä kyllä vilkuilen teidän viestejä, mutta koska tämä menee YouTubeen tämä video, tai yleensäkin videotallennukseen, niin en nyt hirveesti ole teidän kanssa aktiivisesti kanssa käymisissä, vastailen ehkä kysymyksiin ja niin poispäin. Mut viimeksi oltiin tosiaan äipän tehtäviä tekemässä ja nyt tullaan tänne klubille, missä GTA 3:ssakin paljon hommia tehtiin, mutta ollaanko se tässä pelailussa käyty vielä täällä ollenkaan? Enpä muista. I ain't got no work for no Leone. When you're less conspicuous. What? Ahaa, meidän pitää vaihtaa kuteet. No voi helvetti. Tämäkin vielä. Niin mä en varmaan huomannut sanoakaan tästä meidän upeasta autosta. Mä en muista, oliks tää meillä jo viime kerralla. Mutta tein ne taksitehtävät, niin olemme saaneet tän auki. Onhan tää nyt siisti, kattokaa karvanopat ja kaikkea. Värit on siisti, toi ralliraita ja näin poispäin, niin kyllä kelpaa ajalla. Mennään nyt sitten vaihtaa kuteet. Kun ei kerran muuta saada tehtävältä tuu vastaan. Casual clothes. Mitkä nää nyt? Leone. Okei, okay, niin tosta kasuaali. Otiks sä niitä edes? Nyt vähän kyllä tuntuu, että ei ottanut. Ärsirty. Noni. Rillalaalle. Uuesta. Vieläkään en ole oikeastaan saanut tehtyä päätöstä siitä, että tulisikohan sitä jossain vaiheessa vedettyä ne uudet versiot tästä 3. Vice Citystä ja San Andreasista. Voin kyllä sen verran sanoa, että ei nyt ole prioriteettilistalla mitenkään kovin korkealla. Ehkä sitten joskus, kun koneen rautaakin saanut päivitettyä oikein kunnolla ja vedetään sitä vaikka 4K-pelailuna tai jotain, nyt ei ole tarvetta. JD, get out of here! Hey, JD, you little sicko, get the fuck out of here before I come in here and break your legs! Oh, I'm coming! But not like that! Hey, Tony, que pasa, huh? Give us a hug! Oh, you're sticky! Oh, it's the strip of stuff they put all over me, you know, they like it, you know, they put it anywhere, and, how you doing? What the fuck are you wearing? What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know, I like, an experimental size, you know, nothing wrong with that, huh? You can watch if you... Oh, you're sick, you better shut the fuck up right now. Okay, relax, Tony. Where's my money? See? That's the problem. We are getting ripped off.
right, now you wait here. I gotta go change out of this thing, you know. Hey, Raven! Time to put away the double ender. Hey, Tony. Let's you and me go for a drive. You know, we got some things we gotta check out. Hey, okay, okay. No niin. Likainen mies. Herra Jumala, kinky stuff. No niin. Aha, 18.45, niin minne? Mitä? Häh? No niin. Hi JD, I was just about to bring this to you. On it. Joo, heippa. Sitten lisää. Missä? Herran Jumala, tähän lähti ihan lapasesta auto. Oh! Kuvat on vetänyt päälle. Tuu tänne nyt siltä. Gee, don't you trust me no more, JD? No ei teihin. No ei siinä nyt kyllä on luottamista. Oho, sori, mä taisin. Hey, I recognize that girl. Taisin ajaa sen päältäkin vielä. Hey JD, I got your money right here. Noniin, lisää niitä naisia. Hey! That pimp is ripping off one of my girls. Mitä? Get the money back, Tony. Noi. Sieltä vielä. Noi ja kertaalleen. Bleh. Goodbye. Noniin, sitten lisää niitä tyttöjä. En mä tiedä missä on Red Light District Area. Aha, okei. Okay. Ei ainakaan täällä. No niin, tyttörahat tänne. Hey JD, it's been a slow day. That's all I got. En kyllä osaa arvostaa tätä ollenkaan. Viedään tytöltä rahat. No. Saakeli. No niin. Talk about big brother. Here's your stinking money. Missä on lisä? That girl right there. Joo. Hi JD, I was just about to bring this to you. Honest. Joo, honest. Get the money back, Tony. Get the money back, Tony. Häh, missä se on? Vittu kun oli liikaa punaista tossa minimopissa äsken. Oho, sorry. Dude, siinä saa tulla. Ajaa. Okay, emme saatuko enää sitä yhtä muijaa siinä. No, ei se mitä. Tehtävä tehty. Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shit. Kaveri keräs sieltä rahat. Mekin saatiin 500 kuitenkin. Ei kai siinä sitten muuta kuin mä voisin jatketaan tällä, koska ei meillä näy oleva muutakaan tehtäviä avoinna, niin lisää vaan. Thank God you're here, Tony. I just had a tip off that the cops are gonna raid us. So, you got a license? For some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Meet him out front. Never a dull moment. Mitä? Hei, nyt, seis. Stuntti, seis. No juu, kyllä tää nyt onnistuu. Meillä on mafiasentineeli, niin ne ei pysy perässä ollenkaan. Jostain syystä oletat, että me oltais viemässä tänne suoraan. Kun ei tuu poliiseen vastaan, niin no, mennään tänne hetkeksi ja saadaan poliisit pois perästä. Vähän aikaa annetaan vaan ajan kulua, niin ei ne tänne asti. Ei jumalauta, nehän seurasi tänne asti. Okei. Okay.
En odottanut tätä. No, voidaan mä käydä maalauttaa tää autokin. Niin siinä. Se jumala, tää on muuten nopea auto, tää mafiasenttinen. Saa vähän kattella, ettei ajele pitkin poikia, lentele katon kautta ympäri ja niin poispäin. Sinne niin. No, kytät pois perästä. Vähän harmittaa, että ei oikein voi niitä musiikkeja pitää päällä. Niistä ei tule muuta kuin ongelmia, mutta lois kyllä tunnelmaa tähänkin peliin. Jostain syystä mä varmaan oikeasti kuuntelisin tässä pelissä sitä klassista kanavaa vaan, mikä ikinä sen nimi nyt olikaan. Siinä olisi kunnon mafiameininki. No niin. You did well today, son. I like your style, I always have. Thank you, Mr. Leone. You know, I think Vincenzo has taken up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you. Nice. Tonni taas tilille. Siinä on oikeassa kyllä Salvatorelle sitten. Ammunition now stock micro SMGs. Good to know, man. Joo, otetaan tästä tehtävä vastaan. Hey, boss, you okay? Do I look okay? No. Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious. I can't believe I'm surrounded by people like you. Sorry. Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies. After what you did, you're like a son to me. Better than my son. Better than any son. Your mother is a lucky woman. So I hear. Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by 12 Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was 24-hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay it's me? It's insulting. It's a disgrace. We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her. You're gonna take this crap off abroad? For now? What choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go. Yeah, jotenkin. Ei vaikuttanut niin vahvalta kaverilta, vaikutusvaltaiselta Mr. Leone ollenkaan. Otetaanko moottoripyörä? PCI 600. Näistä mä tykkäsin varsinkin Vice Cityssä tosi paljon. Muistaakseni näitä oli ihan... Hetkonen, katsotaas. Joo, olisin voinut tehdä tosta ton hyppy kunnon vauhdilla. Oi! Mitä mä olin sanomassa, että muistaakseni näitä oli myös San Andreasessa. GTA 3:ssa oliko siinä moottoripyöri ollenkaan? En muista. Näin ne muistikuvat vaan menee, vaikka senkin peli on pelannut muutamankin kerran jo läpi. YouTube pelaa ainakin 2 kertaa. Salvatore wants to talk. I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around. Mitä vittua? Kuules nyt? Aha. Jaha. Onko pojat painii vai? Stop breaking my balls. Vittu, mulla on jo aseita.
Goodbye. Uhuhuhuhuhu, saatana. Sammu jo, sammu jo. Hei, strikebreaker! Älkää nyt heitelkö mitään, please. Oh. Herra perkele. Vittu, nyt jos loppuu sprintti. Onko mä tehnyt ne ambulanssitehtä, että mulla ei lopu sprintti? Joo! Mihin vittu se PCI? PCI ei oo siinä, mutta... Vähän epäilyttää kerkeenkö... Oi joo, okei. Okei, se katos se tyyppi. Huhhuh. Se oli vähän turhan lähellä, etten sanois jopa. Armori olisi kiva saada myöskin, mutta on kerran ottaa tuolta elämät täyteen. No, en nyt muista, oliks täällä jossain armori. Jos on muistanut sen aikaisemmin tässä pelailussa, niin nyt se on kadonnut muistista. Käydäs kattoo vielä, me kerättäis ehkä tähän jaksoon veteleen yksi tehtävä. Mä en tosiaankaan muista näitä tehtäviä tai niiden järjestystä. Katsotaan, millainen täällä olisi luvassa. Hey, Tony! I can't come out right now. I'm busy, you know? Why? What's going on in there? What the hell is that smell? Look, Tony, we're catering to some real specialists today. This stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in St. Mark's. The Sindacos are going nuts about it. I heard they're gonna blow the place off the map. What? Mennäis katsomaan. Siellä oli ilmeisesti taas joku pervot leikit menossa, niin hän ei nyt keren meidän kanssa hengailemaan. Toivottavasti ei ole hirveätä vääntämistä täällä nyt sitten. Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sindaco goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself. Thanks, JD. Appreciate it. Just. No tämähän on helvetin hyvä taas. Koska mulla ei ole edes aseita. Vittu, kerkeis mä käydä täällä. Tuossa on elämää sitten. Asekauppa, missä tossa. Annapa tänne nyt sitten. Paljon meillä oli rahaa? 39 000. Joo, oi. Ups. No niin, sitten tänne. Mistä vitosta mä äsken tuli? Mennään nyt. Jos mun pitää suojella noita toisia tyyppejä vielä, niin... Tää on vähän huono sen kannalta. Okei, Te tapoittekin ne, hyvä. Aseita ei jättänyt. Eiku jätti tuon pistoolipanoksia, joo. No niin, come over here, bitches. I will fuck you up. Mitä vittu täällä tapahtuu? Oi, mitä? Olisi pitänyt lukea se teksti, mutta kun siis mä keskityin vaan niinku tohon, että mä koitan tappaa ton kaveri. Mä ajattelin, että siinä oli joku aikaraja sille, että koska mä saan tapettua se. Ois vaan pitänyt lukea se, mutta kun mä koitin keskittyä yhteen asiaan. No niin. Let's do this shit again. Mä vaikka juostakin tän matkan. Kun ei ollut mitään kulkuneuvo. Oi, fucking fuck. No, nyt ainakin tiedetään sitten, mitä siinä on tapahtumassa.
Anna mulla lisää aseita. No ehkä se taas riittää. Miksi mä koko ajan kota exittaa jollain väärillä näppäimillä? No niin. Sitten. No voidaan skipata. Tänne sieltä. Kuolis jo. Mä menin takuke kunnolla vasta. Eivät pääse tohon kasinolle. Mähän siellä nyt tuo poliisit justiinsa. Menkäs poliisit pois. Seis! Saatana. Kovasti ne juoksee tohon ja koittaa heti pistää pommia. No, missä näet taas? Olen tähän näin, niin ei pysty ajaa mun päältä suoraan. Jos mä ampun tästä pystyn. No! Ah, täälläkin on elämä. Okei, okay, hyvä. Mistä näen oikein? Lisää vaan meinaa tulla. Pystyn menee vaikka haastaa niitä pikkasen. Toki tää mun auto räjähtää ihan justiinsa. Älä... Voi helvetti. Jos mä saan tuhottua nää jo tänne. Nonni, mikä sä nyt oikein menossa? Eipa! Ei sinun oo ilmestynyt lisää tyyppejä tonne, niin... Okei, oliks se siinä? No voi vittu. Älkää nyt viitti, kun nyt on koko auto täynnä jotain pommi... Shittiä. No niin, lähä vittu sitten. Nyt on pakko pysäyttää toi kyllä jo ajoissa. Uskallaks mä ampuu ees tota. Räjähdä nyt jo! Vittu, mä ajattelin, että se räjähtää mun vieressä. Okei. No, nyt se meni paljon paremmin se tehtävä. Mitä tää kaikki ajaa mun tiellä koko ajan? Stay sharp, one of mom's hitmen is moving. No niin, justis. Vittu, kun tarvii noita äipä hitmaneekin pelätä. Katsotaas yksi juttu. Ei mä tällä pääse tonne. Mä osaa kiivetä ne. Tuolla on... No voi jumala. Tuolla olisi jotain kerättävää. Mutta eipä sinne nyt pääse. Ai jestas. Kaverilla on hyvin rahaa ja vielä armorikin meille. Väärä paikka. Vaihdetaan kuteet. Siitä. Noin. Hyvä. Saatiin hommia taas vähän eteenpäin, joten lopetellaan tähän. Joten eipä siinä. Meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää peukku, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.